Ja rupeeko siellä finaalilaskijat olemaan valmiina? Laittakaa vaikka semmonen pieni autoliike käsillä sieltä yläkerran porukka, jos siellä kaverit on valmiina. Voimmeko päätää tästä, että kaverit on valmiina? Elikkä finaali tapahtuu nyt sillä tapaa. Elikkä jokaisella laskijalla 3 suksusadetta, 3 lautasadetta. Jokaisella laskijalla on 2 rania ja parasiavoimaa. Ja lähdetään liikenteeseen suksipuolelta. Ja ensimmäisenä suksisadan finalisteista Lauri Mäntymäki, ole hyvä ja näytä taitasi. Tulla, näytä meille. Tulee 2 erittäin tyylikäs. Sieltä tulee, Jetta oli erittäin hyvä ja tekninen tyylikäs temppu. Kädellä alkoon koskee, ei suksa. Ja näytä. Sieltä lähestyy hyppyriä todella näyttävästi ja vääntää oikein kylki edellä. Ja auto otetaan kans näyttävästi mielessä. Pissarilla lähdettiin haastaa ja Muuta kuin seuraava kaveri. Marko, kuka on seuraava kaveri? Simo Rautava, näytä nyt. Ei muuta kuin simppa alas sieltä ja nyt jotain tosikäleitä. Simppa tulee trimppi sieltä. Antti kakkosta yrittää hakea sisään, mutta ei klaarannut sitä vielä. Mutta sillä on vielä toinen mahdollisuus, joka veti tossa Javesseekin aikamoisia frontlippejä. Katsotaan mitä Veikolla on nyt tuolla takataskussa, onko sillä annettavaa. Kaveri lähtee tulemaan sieltä vaan. Näin, sieltä tullaan pissariin. Oi. Ettei vähän lipsahta. Mitä pystyy. Nyt on viimeinen yritys vaan, niin näyttää mihinkä pystyy. Ja smoothiti tulee. Vähän meni takakenoon ja ei päässyt autolle asti. Rokko, näytä. No niin Rappo, anna tulla. Näytä meille mihin sä pystyt. Sieltä tulee. Oikeutettuna. Ja se pyörii enemmän kuin hyrrä ulos tuossa reitani ylällä. Elikkä Ville Leppänen, ole hyvä. Ja näytä meille. Kylkiä tulee vastustajan kylkiluita monta. Ei niin, se on Harju herra. Ja nyt tulee kierti. Etuperimalti on lennässä ja Riviera pääsee takasta yhteen! Erittäin! Oho! Päkki kakkosta! Tuliko metukka? Jees! Päkki satasta metukalla arvos. Finalisti venämässä omaa vuonaansa ja tää Veikko Kyyrö. Ole hyvä, näytä. Mä oon totta. Veikko droppas ineen. Ynnä kohdalla, ja backflipillä hakee. Ai. Auto lähestyy vielä. Ja sieltä meillä frontflipillä pois.